Kumpaakin? Joiku. Joiku, selvä. Joiku, sitä ei oltu. Anteeksi. Avaimen perästä. Meillä on ollut itse asiassa avaimen perä aikaisemmin, jos mä ottaisin jonkun muun. Turvaseksi. Mitä? Moottorikelkka tietenkin. Moottorikelkka. Joo, se on vähän liian helppo, kun on joiku. Jonka saksalaiset varasti. Nyt on jotain sisältöä. Moottorikelkka, jonka saksalaiset varasti. Joiku ja Miitta Sorvali.